mä oon semmoisen sitä mun omaa. Koska me ei tehty käsityökoneella. Niin nyt me tehdään tähän munastasiin ja yritetään tällä. Joo. Ja sit semmoista. Mint. Mintu. Mun lempisuklaa. Se on niin ärsyttävää. Ainahan minä olen. Tiedät. Toi. Sriia. Ainahan minä. Missä on puhtaalta täältä? Tää on ärsyttävää. Haluatko muutaman kalan? Joo. Vaikka ei olekaan. Kai jossain. Joo. Mä en nyt voi tehdä. Kehtonkin semmosia mun korville. Mä en vaan nyt halua. Niin pakko on sen. Tuo. Mikä tää on? Hyviä. Tavoitteet on 2. Vois. Tuo. Mikä on tuo? Ei vitsi. Tää on pilannut annokseni. Se on syömpisä sitten takas. Oliko se? No antaa jos tulee sama niin. Ei vissi. Jos sitä tulee muu. Mä samoin. Niin antaa olla Se on siellä. tämä. Mä tiedän. Niin. Ai mintti on täällä. No tuota. Tuo löytyi. Sä et laittanut tätä? Laitan äsken tänne pohjalle. Mips. Kisko. Ei kisko. Me kirjoitettiin vaan väärin. Mut teen se vähän pieniä, niin sitä tulee koko päivää aikaa mustelemaan. Niin mä oon sanonut vaikka 3 osaa. Sisällä mitä se on? Oishan vihaan tätä. Mitä? Noin. Mun mielestä Ilha-haaste on tää haaste. Jep. Net. Net. Sait molemmat noi suklaat. Oh yeah. Epistä. Eli net on tällaista. No me tehtiin se. Sulla on enää 1 pitäisi. Jep. Mä oon niin des. Että mä oon päivää. Mulla oli kaikki parhaita. Kaikki. Niin, se sai sinä siinä viime jaksossa, mutta me ei voida tehdä kotkeen, mutta niin voitiin häiritsemään vähän, niin sit mä haluun tänne tuon. Monta tässä. Ei vitsi! Se saa vain tousi mukaan. Tuo. Mä laitan. Sulla on siinä niin vähän. En laita. Nyt paljon enemmän. Niin. Joo. Minä laitan vaikka sä laitat sitä kuulua. Äläkä sotke koko mun musiikkaa. Irrota sinä se siitä, en minä sitä. Ei vasta siinä. Se on siirto ihan tämmöstä kilikova. Jos pisseistähän edes jotais vettä. Ei. Okei, eli käydään. Tosiaan, elikkä meillä on aika paljon tähän aineksia. Voisi kirjoittaa, kumpi passaa. Mitä?
Jos ottaa silti tuollaista, kun se ei ole. Okei, me tässä, ei kun tätä yksi vaan. Okei. Eli meille eilen myytiin tämmöstä, mut vaan niinku sellaista, että se oli niinku homeessa. Nee, se on kyllähän semmoista tosi niin ykräitä juttua. Karvasta. Ei se nyt karvasta ollut hirveänkään, mutta kuitenkin. No en nyt ikinä hometta olla varmaan. Ei edes ehkä kannattaa pistää sitä. Sitten tulee vähän lapsi vähän. No itelles pist noin vähän. Laita semmosia aika mieluustikin. Tää on tällaista. Apua. Ei ole hirveän hyvä yhdistelmä. Suoraan puheella mulla. Enää odotus. Sä sait siitä pätkikseen. Niin se on hyvä. Joo, se on. Eli meillä jäi 3 videosta. Sitä tuolla aika paljon. Voidaan katsoa tää leipää. Tämmönen kokonainen. Miltei. Tämmönen.